30. Hevosurheilulehti lähdöllä. Kyseessä on Pikkukuningatar, 5-vuotiaiden Suomen hevostammojen ryhmäajo. 2100 metriä pois jäämäryhdeksän. Varjo hehkuu. 10 tonnin ykkösestä lähtevät kamppailemaan Pihlajan Iita, Tuli Veera, Ilon viesti, Hissun Tellu, Entun Liisa, Harjan Korja, Isosalon Ihana, Valenssia, takareviin Savon Sokeria, Landen Iita. Runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Tasainen kiihdytys, jossa 3 Ilon viesti erottuu edukseen. Laukka numerolle 4 Hissun Tellu. Laukka on lyhyt siinä. 7 Isosalon Ihana menettää metrejä, mutta kärkipaikalle pyrkii numero 3 Ilon viestiin. Sen kannasta ottaa asemat 1 Pihlajan Iita. Sisärataa 3. 10 Savon Sokeri. Toista rataa eteenpäin numero 5 Hentun Liisa. Sitä seuraa 2 Tuli Veera. Tämän takana on puolestaan 11 Landen Iita ja keulapaikka on vaihtumassa, kun 5 Hentun Liisa ja Teemu Okkoliin täräyttää kärkipaikalle. Hentun Liisa ottaa paikkansa kärjessä. 3 Ilon viestiin seuraa johtavaa ja mielenkiintoinen ensimmäinen puolikas. Se on 25-0. Hentun Liisa Teemu Okkolin johtaa. 3 Ilon viesti johtavan takana. 1 Pihlajan Iita jonossa 3. Toista rataa vetää 2 Tuli Veera. Perässään 11 Landen Iita. 3. Toisella radalla on 8 Valenssia. Sisärataa 4. ravaa numero 10 Savon Sokeri. Lähinnä toista rataa pitkin numero 6 Harjan Korja. Taustalla tulevat alkuun laukaneet Hissun Tellu sekä sitten paljon jäänyt 7 Isosalon Ihana. Hevosurheilulehti lähtö. Pikkukuningatar etusuoralle 1200 metriä matkaa maaliin ja tilanne on muuttumaton. Kärjessä Hentun Liisa, toisella ilman vetoapua 2 Tuli Veera. Johtavan takana on 3 Ilon viesti. 7 Isosalon Ihana hylätään liioista laukoista. 28 vauhtia mennään ensimmäinen lenkki ja sitten lähdetään kirikierrokselle. Toinen ulkona on 11 Landen Iita, 3 ulkona 8 Valenssia, 4 ulkona 6 Harjan Korja. Johtavan takana ei pidä tällä hetkellä välitöntä tuntumaan numero 3 Ilon viesti ja näinpä Tuli Veera pääsee pudottamaan johtavan kantaan. Vetoapu menetetään numerolla 11 Landen Iita, se jatkaa toista rataa pitkin. Hentun Liisa kärjessä on repinyt nyt mitan rakoa Tuli Veeraan ja Landen Iitaan. Iloviesti 4., 8 Valenssia 5., Harjan Korja 6., sitten 1 Pihlajan Iita ja 10 Savon Sokeri. Hieman rakoa numero 4 Hissun Tellu. Takasuoralla laukkaa 6 Harjan Korja, kolmas puolikas 26.5. Kärkipaikalla porhaltaa viimeiselle 500:lle numero 5 Hentun Liisa. Sen kantaan on liimautunut numero 11 Landen Iita. 2 Tuli Veera haparoi, tippuu sijalle 4. Sen ohittaa 8 Valenssia, mutta voitto näyttäisi 2 kaupalta. Suuri suosikki Hentun Liisa vai Kriterium 4 Landen Iita. Hentun Liisa ja Landen Iita karkaavat muilta. Tämä on kaksinkamppailu. Hevosurheilulehti lähtö. Pikkukuningatar tulee maalisuoralle. Runsaat 200 metriä on jäljellä. Onko Okkolin vai Tupamäki? Onko Hentun Liisa vai Landen Iita? Hentun Liisa johtaa Landen Iita ulkopuolella. Hentun Liisa kärjessä mittarakoa. Landen Iita on kakkosena, mutta kyllä tätä tilannetta hallitsee Varsakunkku 2, Kanala, Okkoliin, Sarkama, Hentun Liisa. Päätöspuolikas 25-0.